Javara pohjaratkaisuja, hyvin ilmastoitu. No ja komea laatoitus on. No. Se on annut mennä kotiin ja kohden sit vaan. Mikä se on sitten lieneikä? En oikein tiedä. Et sä oikein tiedä. No katsotaan mihin suuntaan sä lähdet, niin arvotaan sulle joku osa. Kyllähän tää kaveri rupesi pikkuhiljaa orientoituun aikaa ja paikkaan sen verran, että usko, että ei ole vielä kotonaan. Totesi kuitenkin, että sinne hän lähtee sitten menemään ja siitä se vaan pikkuhiljaa rupesi askel kantaa ja sinne hän poistui. Aamun koittaa. Kannattaisi ottaa kuitenkin noin kädet pois taskusta, jos kaatuu, niin on jotain varmaa. Ehkä se siitä. Toisaalta ei me ranteet paskaskatois koittaa ottaa huonosti vastaan. Niin, ottaa tulee.